No ja, det är så ljust att man ser inte någonting där på rutan. Okei, sitten. Päivän treeni aloitetaan pian. Tänään on siis teemana linjaus. Ja niin kuin tuossa sanoin, niin käytetään vähän apuna seinää ja sitten tuoli on hyvä olla mukana. Otan itsekin tuosta tuolin kohta, koska sitä on hyvä käyttää. Me tehdään vähän sellaista niin kuin, hieman tasapainoa haastavaa. Niissä tasapainoharjoituksissa se linjaus on hyvin semmoinen olennainen asia. Niin käytetään vähän, tai tehdään tasapainoa haastavia harjoituksia. Sitä varten on hyvä olla sitten se tuoli, josta vaan siis pitää kiinni. Tällainen semmoinen mielellään selkänojallinen tuoli, mistä voit pitää kiinni. För nu är det ju inte poängen med de här balansövningar som vi kommer att göra att vi håller balansen bra. Det är inte det som vi jobbar med, eller det är inte det som vi strävar efter här överhuvudtaget, utan det är att vi som i de här balansövningar, så just den här linjeringen, eller vad det nu då heter på svenska, vet inte, lining, så det är ju jätteviktigt och det är essentiellt, så det är det som vi undersöker här och forskar lite, så att hålla balansen är inte så viktigt, men att just i och med det att du ska kunna vara i den här ställningen en stund och inte som bara som att du kan liksom stå där en liten stund, så ta allt vad du behöver till hjälps där då. Eli ei ole tosiaan olennaista nyt se, että pysytkö siellä tasapainoasennossa niin kuin hirvittävän pitkään, se ei ole nyt ollenkaan meillä se pointti, vaan nimenomaan, että tutkitaan sitä asennonlinjausta niissä tasapainoasennoissa myöskin, niissä se hyvin selkeästi korostuu. Niin on hyvä olla sitten se tuoli tai joku, mistä voit ottaa kiinni vähän sillä tukea, niin ei tarvitse sitten käyttää ihan hirveästi energiaa siihen niin kuin asennon ylläpitämiseen. Mutta nyt kun me lähdetään tekemään sitten tätä linjausasiaa, niin nämä kaksi aiempaa teemaa, eli keskittyminen ja se rentous, mistä me ollaan tässä keskusteltu viimeisen viikon aikana, niin ne nousee täällä nyt sitten hyvin suureen rooliin. Så du kommer att behöva både avslappning och det här fokus då när vi jobbar med linjer. Utan en så kommer inte den andra med, och du behöver som inte, du kommer att märka att allt det här hör ihop väldigt essentiellt. Mutta voi aloittaa joko istumalla tuolilla tai sitten voi käydä sinne selinmakuulle ihan kuinka haluat. Näissä harjoituksissa tosiaan mä ajattelin ehkä, että itse voisin istahtaa tuohon tuolille ja ottaa vähän jotakin tukea sinne avuksi. Näissä voi helpottaa se, että välttämättä se, niin kuin se makaaminen ei ehkä, että kun meidän on tässä kuitenkin tavallaan tarkoitus pitää semmoista tietynlaista valppautta ja vireystilaa yllä, että me pystytään tähän asiaan pureutumaan huolellisesti, niin voi rauhoittua ja voi istahtaa siihen tuolille ja niin kuin sillai tehdä kaikki tavallaan sen saman ajatusprosessin kuin mitä tekisit esimerkiksi vaikka sit selinmakuulla, mutta se on hieman semmoinen niin kuin vireyttä ylläpitävä. Kanske lite mer vaken kroppsställning att sitta eller kanske till och med stå, men att det börjar vara kanske lite annan sak. Det kommer vi kan göra det någon annan gång, men att det där ändå, om man jämför med att ligga på ryggen så här, behöver vi ändå lite mer så där fokus igen och det där att man måste vara medveten och uppmärksam. Så jag tror att jag tar också stolen då och sätter mig hit i början. Voidaan sitten ehkä aloittaa niistä seisovista asioista ja näistä, jotka vaatii vähän tätä pystyasentoa, niin mennään sitten ehkä vaikka lopuksi sinne makuulle sitten. Hyvä, mutta ota kaikki sinne, mitä tarvitset. Jos sä tarvit jotain jalkojen alle tukea, niin kuin mä aina tarvitsen, kun mulla on nämä töppökintut, niin mä otan aina vähän tukea sinne jalkojen alle. Kanske någonting under händerna så att du inte lutar framåt. Och vi som sagt går igenom den här samma tankeprocessen som vi skulle göra i någon annan i liggande ställning eller i vilket avslappningsställning, vilket liksom grundställning som helst. Anna taas katseen hakeutua sinne jonnekin kaukaisuuteen, pitkälle eteen ja sitten ehkä ihan kevyesti alaviistoon, ettei tule semmoista, että leuka lähtee työntyä eteenpäin. Ja koita istua sillä valppaasti. Itse asiassa mun mindfulness-kouluttaja Leena Pennanen käytti tämmöistä ilmaisua kuin, että itseä kunnioittava asento. Se oli mun mielestä aika hyvin sanottu. Sitä voit sinäkin miettiä. En kroppsställning som visar respekt för din egen kropp.
och som är liksom så att du inte bara hänger och flänger utan att du är vaken och du är medveten men ändå så där väldigt liksom att du har respekt för dig själv och att det där, du vill väl till kroppen, du behöver inte tvinga den till någonting. Den behöver inte vara mera estetisk eller mera på något sätt atletisk eller fysiskt mera tilltalande än vad den är. Vi kan glömma sådana grejer helt och hållet. Men den är att du som har, som om du skulle sitta i sällskap av någon som du har respekt för. Ja vähän aikaa annetaan hengityksen taas hakeutua sinne. Ehkä miettiä sen hengityksen avulla hieman sitä kehon linjausta. Att om du tänker andningen går genom kroppen där. Nu när vi kanske sitter så är det från toppen av huvudet ända ner till det här bäckenbottnet. Om du ligger så kanske linjen är lite längre än det. Egentligen det att hur lång linjen är så spelar inte så stor roll, bara det att du blir som på något sätt medveten om det. Att det finns till exempel en mittlinje i kroppen. Ja tosiaan nämä kaksi teemaa, joita tässä nyt on käsitelty, niin niitähän tarvitaan tässä linjauksen periaatteessa, sitä rentoutta ja sitten keskittymistä. Ne kuuluu hyvin vahvasti siihen, että linjaukset kehosta alkaa hahmottumaan ja heräämään, tai se linjauksen periaate selkenee, niin se vaatii sitä, että pitää olla keskittynyt, mutta myöskin sitten rento. Koska jos keho lähtee jännittymään ja siihen tulee semmoista niin kuin ylimääräistä pinnistelyä, niin silloinhan se huomio hakeutuu tavallaan ihan muuhun asiaan kuin siihen linjauksen tunnusteluun. Eli tässäkään jälleen kerran ei ole mitään sellaista, että tässä voi onnistua tai epäonnistua. Osa harjoituksista ehkä on semmoisia, että se niiden tavallaan, se ettei se mene niin kuin mieli ehkä haluaisi sen menevän, niin se on aika selkeää. Mutta niin kuin sanoin, niin sillä ei ole merkitystä. Me tehdään nyt vaan siitä kehon linjauksen tutkiskelua. Men du kan påminna dig själv att igen så du gör allt det här för dig själv. Det är inte någon annan som du har ansvar för, utan det är bara det att du gör saker och ting så att du själv kan vara nöjd och att du själv upplever att det var bra eller att det var inte bra utan att det var helt enkelt, du fick ut av det som du ville få ut av det. Tässä on hyvä tiedostaa se, että jos kehossa on jotakin ylimääräisiä jännityksiä, jotka nyt korostuu, jännittyykö hartiat, jännittyykö leuat, joku muu kohta kenties, ja koita sieltä päästää sitä turhaa suorittamista pois. Hyvä, vielä muutama hengitys ihan rauhassa. Aloitetaan, en ollut itse asiassa ajatellut, että aloitetaan tällä harjoituksella, mutta nyt päätin, että me aloitetaan tällä harjoituksella, joka on ehkä se, sanoisin ehkä tämän tunnin niin kuin sillä lailla haastavin harjoitus. Tehdään se nyt ensin vähän sillä niin kuin lämmittelynomaisesti. Sen kan vi göra lite andra saker här emellan och sen kan vi testa det på nytt. Om det känns att vi ska testa det på nytt. Om det känns meningsfullt och så att det passar. Men som sagt, så det är ingenting att stressa över, ingenting att lyckas eller inte lyckas med. Utan du bara gör det som är bra. Ja tämä on aika timakka asento, aika semmoinen niin kuin vaatii paljon keholta tämä harjoitus, eli tee se silleen itsellesi sopivasti ja muista ottaa taukoja. Siellä ei tarvitse olla niin kuin hirveän pitkiä aikoja, mutta se, että nimenomaan sen linjauksen tavallaan ajatuksen hahmottamiseksi tai tämmöiseksi, että löydetään se kehon linjaus sieltä, niin siellä on hyvä olla kuitenkin hetki, ettei vaan silleen kävästä. Mutta se on ihan sitten susta kiinni, että mitä se hetki tai käväisy tai mitä se sulle tarkoittaa. Så det är ju helt
helt individuellt att vad det betyder för dig att man stannar där en liten stund eller att man tar pauser vid behov. Det är helt du vill. Övningen är bekant från yoga. Krigare trian, eli soturi kolmonen. Yksi semmoisia asentoja, mitä mä henkilökohtaisesti mulle on tuottanut ne niin isoja vaikeuksia sen takia, että kun mulla on tuo skolioosi selkärangassa, jag är sned i ryggen, sen, alltså helt sådär, jag var född på det här viset. Så det där, de här linjerna i kroppen så har varit väldigt utmanande och till och med svåra skulle jag säga för mig. Och just i den här krigare trian så kommer det ju väldigt tydligt fram att det finns en viss obalans i kroppen för mig och att oavsett hur jag försöker, hur än jag försöker att få det rakt och hur än jag försöker att liksom få det rätt så att säga, så det blir inte så. Se ei, niin kuin mun keho ei sillä luontaisesti siihen taivu, ja vaikka sitä kuinka tavallaan siellä niin kuin vähän vääntäisi ja työstäisi, niin se ei tule siihen taipumaan muuta kuin ihan lyhyitä hetkiä, semmoisia aivan ohimeneviä silmänräpäyksiä. Eli jälleen kerran toistan, unohdetaan se, miltä sen pitäisi näyttää, ja lähdetään tutkimaan sitä, että mitä se linjaus tässä asennossa meille tarkoittaa. Soturi kolmonen tehdään tällä kertaa siis tuolin ja seinän välissä. Vi gör krigare trian emellan stolen och väggen. Nyt saat Roki vähän siirtyä siitä pois. Ja tosiaan tehdään tämä tuoli tänne nyt niinku, tänne aika kauas. No joo, vähän jää pää nyt ehkä tosta pois, mutta ei se haittaa. Tai sitten mä nostan ihan pikkusen kameraa vielä ylöspäin. Opsista. Noin. No ja, hyvä. Ja mä näytän ihan rauhassa, että mitä mä ajattelin, että me tässä tehtäisiin. Ja sä voit sitten sen hetken päästä, kun tuntuu, että olet valmis, niin lähteä siihen mukaan. Så krigare trian, det är ju det här där vi har som benet bakåt och armarna rakt framåt, den här balansställningen. Men nu tar vi då stolen och du hamnar att justera det här en ganska bra stund. Voit päättää itse, että kumpi puoli aloittaa, kumpi jalka sulle ensimmäisenä menee sinne taaksepäin kohti seinää. Ja sitten asetat jalan siihen seinään suurin piirtein siihen ehkä lantion korkeudelle, jos se tulee. Tässä pitäisi ehkä pikkusen säätää taas tuolia eteenpäin. Ihminen on yllättävän pitkä, kun ottaa sieltä sen koko mitan käyttöönsä. Ja nyt se, mitä mä oon aina tässä sanonut tässä krigare triassa, soturi kolmosessa, on se, että se, miten se meidän nilkka on siinä harjoituksessa. Så ofta blir det ju så att vi vill sträck på tårna, sträck på vristen så här. Så det blir som utåtvridning till höftet. Och då har vi som mera plats här då, hitta balansen. Men istället så böjer du vristen ordentligt, tårna neråt. Och sen tänker du att du ska ha bröstet, höfterna rakt neråt. Ja nyt tosiaan tässä ei tarvitse pitää sitä tasapainoa niin kuin hirveän aktiivisesti, vaan saat ottaa tukea siitä tuolista. Hyvä. Ja sitten lähdet asettelemaan jalkaa sinne seinälle. Ja tässä keskitytään siihen, että kierrät varpaita sinne kohti lattiaa. Så tårna neråt. Och andas. Hyvä. Lantio kiertyy kohti lattiaa, bröstet, höfterna neråt. Om det är okej så kan du låta stolen glida lite längre fram. Yes. Ta pausar. Det är ganska tungt att vara där. Ei ole mikään hirveän helppo eikä kevyt asento tämä. Eli se ensimmäinen kerta oli nyt sitten semmoinen kokeilu. Teet seuraavan kokeilun. Jälleen kerran. Jalka asettuu sinne seinään. Kierrät varpaita auki. Ja ennen kuin lähdet tekemään mitään muuta, niin sä voit tässä vaikka hetken aikaa vaan ihan kyynärpäillä nejota sinne tuolin selkänojaan. Kiertää lonkkaa varpaita sinne kohti lattiaa. Leuka on siellä sopivalla etäisyydellä rintakehästä.
Vedät napaa sisään. Hyvä. Välillä tuut pois. Hengittelet, jatkat vielä samalla puolella. Ihan rauhassa. Ja joillekin saattaa riittää ihan se, että tosiaan keskittyy vaan siihen niin kuin lantion linjaukseen nyt tällä kertaa. Jos on yhtään taipumusta siihen, että se jalka lähtee avautumaan auki, niin se korostuu tässä hyvin selkeästi. Eli jos sulla kiertyy varpaat auki, niin tietoisesti vaan kierrät niitä sinne kohti lattiaa. Så tårna neråt. Du kan ju kolla här att om du märker att tårna vill som utåt här, så kanske det är det här du koncentrerar dig på helt och hållet för idag. Du behöver inte ens tänka på övre kroppen nödvändigtvis. Hyvä. Mutta jos haluat, jos susta tuntuu, että olet valmis siihen, niin tuolia voi vähän liuuttaa pitemmälle. Ja tässä ei voi oikeastaan muuta kuin vaan olla ihan rauhassa. Ja keskitytään siihen. Linja on pitkä ja sitten se on sinne eteenpäin. Så linjen är lång och det är som framåt eller neråt i det här fallet. Så du är inte sidan utan lång linje och sen ansikte framsidan av kroppen neråt. Kehon etuosa sinne alaspäin. Hyvä, vielä hetki. Hakan i en passlig avstånd från bröstet. Lång linje i ryggen. Okei. Hyvä. Otetaanpa vähän taukoa. Om du vill sätta dig på stolen här emellan så gör det. Går bra. Kan vara lite bra, eller bra det också att man sätter sig en stund. Låter den här situationen i kroppen lite balansera ut. Varmt fick jag i alla fall. Mulle nyt nimenomaan tämä puoli, minkä tein tässä ensin, niin on se, joka on ikään kuin se haastavampi puoli. Tämä seuraava tulee olemaan mulle helpompi, mä tiedän sen kokemuksesta. Mutta no nyt se tuli ihan vähän tälleen vahingossa, mutta olen huomannut itsestäni sen, että jotenkin keho vähän sellainen, jos saa itse päättää, että kumpi puoli aloittaa, niin jotenkin on taipumusta aloittaa sillä vähän niin sanotusti helpommalla puolella, sillä joka toimii enemmän niin kuin minä haluaisin sen toimivan. Mutta sitten on joskus hyvä myöskin ihan tietoisesti ehkä valita, että aloittaa sillä puolella, joka on se enemmän haastetta tuottava. Kokeilla vähän, miten se vaikuttaa siihen kokonaisfiilikseen sen harjoituksen suhteen ja myöskin sit se, että aina voi kokeilla tehdä sen haastavamman puolen sitten vielä uudestaan. Hyvä, kokeillaanpa toista puolta. Vi testar andra sidan. Så nu kan du ta det direkt från början eller som helt och hållet början. Ha skon ganska nära. Foten då mot väggen. Kolla att det blir en passlig avstånd. Det här handlar om att justera en hel del. Ja sitten se toinen jalka, se tukijalka, niin se tulee sinne niin suoraan alas. Että sulle tulee semmoinen niin 90 kulma, jos se nyt tulee, niin sitten se tulee sinne. Mutta jos ei, niin se voi olla vähän pienempi. Ei sitä jalkaa ole pakko saada näin ylös. Mä nyt vähän ehkä hyödynnän tätä nostamalla jalkaa niin kuin hieman korostetun ylös. Ei tää multakaan ehkä nyt ihan luontevasti tälleen tulisi, mutta kun on tää tuoli apuna, niin voit niin kuin hakea sieltä sitä painoa. Jos olisi ilman mitään tukea, niin sittenhän taas aika haastava. Mutta miltäs täällä tuntuu nyt sitten kiertää varpaita lonkkaa sisään. Toinen juttu, mikä on myös tärkeä tässä tasapainoasennoissa, en tosiaan ekalla puolella sanonut, on se, että katso, että sulla on jalat niin sanotusti omilla paikoillaan. Fötterna på egna ställen, på egna spår, som vi brukar säga.
höftbredden mellan fötterna och sen lägger du då andra foten bak. Det är samma avstånd det mellan fötterna. Oj, vad det här är så mycket lättare på den här sidan. Det är ju nästan ingenting. Ja tässä niin kuin tutkit sitä, että miten paljon sieltä kehosta tosiaan tarvitaan sitä voimaa, valppautta, hereilläoloa. Rentoudella tarkoitan tässä kohtaa sitä, että luopuu siitä onnistumisen ajatuksesta tai semmoisesta niin kuin tahtotilasta, että tässä pitää jotenkin onnistua. Hyvä. Ihan rauhassa tuut sieltä aina välillä pois. Och nu om det känns att det räcker på den här sidan, det är att du som bara jobbar med då höfterna och det där benet, så då får du fortsätta bara med det. Om du vill inte gå något vidare att söka den där linjen eller undersöka linjen i övre kroppen, så då behöver du inte. Du gör som du upplever att det är bäst. Men om det är okej, om du vill gå en aning vidare, så kan du då sätta stolen lite längre fram. Och nu får vi då undersöka här att hur mycket behövs det styrka i midjan, i djupa muskler i magen, i ryggen, överallt. Lång linje mellan gässan och hälen där. Naja. Niin kuin sanoin, jokainen tekee ihan omassa tahdissaan. Ei ole mitään velvollisuuksia tehdä niin tai näin. Hyvä. Ännu en gång ska jag göra. Om du vill så får du. Om det räcker för dig så då räcker det. Andas, andas. Hyvä. Ja sitten rauhassa pois. Hyvä. Istahda vähäksi aikaa alas. Sätt dig ner en stund. Hoppas att du mår bra där. Jag vet av erfarenhet nämligen att när man har gjort det här med grupperna, den här samma övningen, sådana som är närvarande, så det brukar väcka en hel del känslor den här övningen. Jag förstår nog varför. Så nu har vi gjort det. Nu kan du som bara låt fokuset komma tillbaka till kroppen en stund. Nu kan du glömma allt det där yttre. Yes. Sitten seuraavassa harjoituksessa, niin olisin voinut sanoa, mutta en hoksannut, mutta jos sulla on matto siinä jossakin, ja jos me mennään tuohon seinän vierelle nyt. Mulla ei nimittäin yleensä polvet ota onkeensa juuri mistään, mutta nyt mä luulen, että melkein kyllä täytyy munkin ottaa vähän tehnikettä polvien alle. Så någonting lite under knäna, särskilt om du har känsliga knäna. Jag brukar ha, så det är typ det enda kroppsdel som jag inte har exceptionellt känslig. Men nu i det här tror jag nog att jag ska också ha lite någonting under knäna. Nyt mennään tänne seinään vasten tälleen niin kuin kasvot seinään kiinni. Och nu får vi ganska sådär liksom nära väggen, så nära det går. Tullaan ihan sinne seinään kiinni. Sitten kohotat kädet ylös kohti kattoa. Armarna upp. Och här tänk också att armarna kommer rakt upp, axlarna hålls ner och du fortsätter bara kroppens linje rakt uppåt. Och jag förklarar först. Mä kerron ensin mitä tehdään, sitten saat tulla mukaan.
Me lähdetään viemään kehon yläosaa, yläselkää, hieman sivulle, mahdollisimman sieltä läheltä tai seinää. Ja koitetaan pitää lantio ihan paikallaan. Så höfterna hålls helt stilla. Du går bara ett par steg till sidan med armarna, händerna. Och tänker att den här sidotöjningen eller sidoböjningen den kommer från bröstryggen. Eli sieltä niin kuin rintarangasta se sivutaivutus. Ja sitten tullaan taas keskelle. Jokainen voi tehdä omassa tahdissaan. Ja sitten täältä hyvin läheltä seinää sivutaivutus toiselle puolelle. Lantio paikallaan. Napa vahvana. Tänk att det är så platt det går där vid väggen. Och sen går du bara lite åt sidan med övre kroppen. Och kom tillbaks. Här i mitten så skulderbladen ihop, neråt. Hakan hålls ganska nära bröstet och sen går du till andra sidan igen. Taas toiselle puolelle. Ja nyt asioita, mitä täällä voi tarkkailla, on se, ettei lantio lähde karkaamaan sieltä seinästä. Se painuu ihan siihen seinään kiinni. Että niin kun lähdet taivuttaan sieltä pitemmältä. Ajattelin, että se päättyy siihen suoraan rintojen alle, se meidän taivutus. Och igen. Lång och fokuserad, men ändå avslappnad. Kaikki se niin kun voima, mitä siihen tarvitaan, niin ihan sillä, että pidät lantion siellä lähellä seinää, se riittää kyllä. Muistat ottaa välillä vähän taukoja. Mun mielestä on tosi ihana harjoitus. Mä jotenkin tykkään tästä tosi paljon. Olen ruvennut sitä ihan hiljattain tässä tekemään. En muista, tuliko se jossakin vastaan ihan tällaisenaan vai oliko se niinku jotenkin vähän niinku sovellus jostakin temppuilusta täällä seinään vasten. Mutta tämä on tuntunut hirveän hyvältä tehdä. Jatketaan vielä hetki. Fortsätter en liten stund. Ja täällä tosiaan niin leuka siellä lähellä rintaa. Joskus, jos on olkapäissä jännitystä, niin huomaa tässä kohtaa, että olkapäät lähtee pakenemaan sieltä seinästä. Siitä ei älä ota mitään painetta. Vi får bara arbeta på det. Jobba på det här vi gör. Och sen kan du testa att skulle gå en aning längre här. Höfterna på plats, paikallaan. Katsot, että meneekö tällä toisella kierroksella ehkä pikkusen pidemmälle. Jos ei mene, niin sitten se ei mene. Ei sillä ole mitään merkitystä, mutta vaan, että voidaan itse katsella, että miten se keho ottaa näitä harjoituksia vastaan. Sä voit pysyä siellä aina sen aikaa, kun tuntuu siltä, että haluat. Kan stanna där i de här böjningar en liten stund. Om du vill ett par andetag, längre, kortare. Helt upp till dig. Ändå kanske så att det blir någorlunda jämnt på båda sidor. Yes, sitten kun sä oot valmis, niin voit päättää harjoituksen. Istut ehkä hetken aikaa siellä
lattialla, katse seinään käännettynä, jos haluat. Ja sitten oikeastaan voikin käydä selimakuulle. Sen kammallekseen helpomatta. Nåja. Nu för en stund så ska vi vara liggandes. Nåja. Ota vähän tyynyä sinne niskan alle, jos tarvitset. Käy vähän laittamassa kameraa alaspäin. Jaha. Jep. Och sen tar vi en ordentlig vilopaus här. Otetaan ihan kunnon huili täällä lepoasennossa. Seuraavana meillä on sitten aivan tuttu harjoitus varmaan suurimmalle osalle. Bekant övning för de flesta tror jag. Vi har gjort det ganska mycket på mina timmar under senaste åren. Nu om du är bekant med lateralandningen så jag skulle rekommendera att du tar den med. För det hjälper dig massor. Om du inte är bekant med det så då kan du skippa det. Men det där, tänk ändå att det finns en viss liksom, juju med det här andningen och rörelsen, att det som hänger ihop. Eli jos ei sulle nyt lateraalihengitys ole tuttu, niin älä ota siitä nyt stressiä, mutta kuitenkin voit vähän sitä hengitystä niin kuin sillä rytmittää, koska siinä on tämän liikkeen kannalta siinä on semmoinen niin kuin juju-kikka, että kuinka ne rytmitetään yhteen, niin sen takia on ihan hyvä vähän miettiä sitä asiaa. Ennen kuin me lähdetään harjoitukseen, niin ihan rauhassa saat hakea itsellesi sieltä niin kuin sisäisin silmin sen kehon keskilinjan. Så du kan tänka att du har näsan, naveln och svanskotan i samma linje. Och nu känner jag mig på något sätt exceptionellt sned efter jag har gjort de här linjausövningar. Men det där, så är det. Det är bara, egentligen inte handlar det om att jag skulle ha blivit på något sätt mer sned, utan det är bara det att när man gör övningar som väcker den här tanken och liksom den här processen av raka linjen i kroppen, så sen när man blir så medveten om det så börjar det ju som komma lite tydligare fram det här att man kan vara lite sned åt något håll. Men det där, vi behöver nog ta tanken av det här mittlinjen, sen går det här genom längst ansikte, över näsan, över bröstet och sen ut kanske emellan benen, där var vi har svanskotan. Du får välja själv med vilken sida du börjar. Och benen upp. Du behöver inte få benen helt och hållet rakt. Det spelar inte så stor roll här. Men här kan du faktiskt låta liksom foten vara ganska avslappnad. Att ofta så säger jag att man ska som böja, att man drar tårna neråt här. Men du behöver inte heller sträcka på tårna utan det där. Låt foten vara ganska avslappnad där. Och här är det viktigt nu då igen att när du har fötterna på mattan, så du tänker igen att de är på egna spår. Siellä on jalat niin sanotusti omilla raiteillaan. Kehon keskilinja menee siitä jalkojen välistä niin kuin ulos tai meidän kehon keskeltä. Ja kun me nostetaan se jalka, millä me aloitetaan, niin se nousee suoraan sinne, pysyy niin kuin siinä omalla ladullaan, nousee sinne ylös kohti kattoa. Ja me tehdään siis semmoista kyljelleen kellahtanutta ovaalia. Nyt piirretään varpailla. Ja me tehdään se niin, että sisään hengityksellä, hengität nenän kautta sisään, piirretään se ovaalin sisäpuolikas, ensimmäinen puolikas sinne kehon keskilinjan sisäpuolelle. Ja sitten me piirretään ulos hengityksellä toinen yhtä suuri puolikas kehon keskilinjan ulkopuolelle. Så medan du andas in så ritar du första halvan på insidan av kroppens mittlinje. Och när du andas ut så ritar du andra halvan som är precis lika stor som den där första på utsidan av kroppens mittlinje. Och hamnar tillbaks till mitten. Palaat siihen keskelle. Sisähengityksellä keskilinjan sisäpuolelta. Ja uloshengityksellä toinen yhtä suuri puolikas sinne ulkopuolelle.
Ja jatkat ihan rauhassa. Mulla nyt jossain syystä jalat oikein tärisee. Olikohan se tuo äskeinen harjoitus? Saattaa en ole koskaan itse asiassa päkkäin. Niin sekin vähän vaikuttaa. Ja tosiaan tässä on nyt tärkeää se, että sen takia mä suosittelen, että kannattaa tehdä se, aloittaa sillä, että niin piirtää sinne. Tämän voi tehdä molempiin suuntiin tämän harjoituksen, mutta kannattaa ehkä niin aloittaa sillä, että tekee sen sisäpuolelle piirrettävän linjan ensin tai puolikkaan ensin. Koska täällähän meillä nyt on vaan niin tietty määrä liikerataa, sitä ei enempää ole. Ja sitten täällähän sitä taas vaikka kuinka paljon. Så här vill man ju rita hur stort som helst, för det är möjligt. Medan här så på den här första halvan så är det ju ganska begränsat då, det här rörelseriktningen. Men nu är det inte meningen att vi ska rita så stort som möjligt, utan vi ska försöka det ganska jämnt. Och som sagt, så om du vill ta med atelarandningen så andas in och ut. Jep. Och fortsätt i din egen takt, ta pauser om det behövs. Egentligen det är ganska sådär, när jag tänker på att jag har som lite planerat vilka övningar vi skulle ta i samband med de här olika teman, så är nästan vilken övning som helst som man tar och tänker att skulle den här passa till det här liksom principen, att vi går igenom linjaus eller att vi går avslappningen eller andningen eller vad som helst, och nästan vilken pilatesövning som helst skulle man kunna ta till vad som helst. Och det där, så därför så kan fokusera dig på det som vi talar om nu. Det som jag nu kanske vill säga här, som jag brukar säga det här annars om jag skulle undervisa den här övningen, är det att sen när du får den här, liksom tag i den här rytmen och tag i det att hur den här övningen, hur den är, vad man gör då när man gör det. Så då efter det så kan du som fokusera dig till det att det ska vara en sån ganska jämn rörelse. Inga extra pauser där, utan när du andas in så börjar du, och sen när det kommer utandning så utan att du stannar någon där så går du till den här andra halvan, andas ut, och sen när utandningen är slut så är du färdig med rörelsen, och sen när du andas in så börjar du då följande cirkeln eller följande ovalen, helt utan att det blir något som avbrott eller pauser där. Det är det där flow som vi kommer att komma sen till senare skede. Men igen här så, om du tänker på fokus, så man måste ju fokusera sig på det att det är som det här jämna halvorna, och att det är en jämn, ganska liten rörelse räcker. Och sen avslappning, om du är jättespänd så då blir det nog så här knyckigt och hackigt och det där. Inte får du någon flow och linje heller. Så nu har vi två linjer. Vi har det här huvudlinjen så att säga. Det här som går genom kroppens mittlinje. Och sen den här lilla linjen som går från sida till sida. Bara lite liksom lika mycket över kroppens mittlinje på insidan och på utsidan. Jag tror att det räcker att vi gör bara åt ena hållet. Som sagt, man kan göra det här åt andra hållet också. Men jag tror att det räcker nog bara åt det där första. För som sagt, det är nog inte som är huvudpoängen här, utan här var det då viktigt med den här kroppens mittlinje och att man hela tiden är medveten om den då när man det där skapar det här rörelse. Jag tar en liten andningspaus här. Otan vähän hengitystaukoa tässä välissä. Tosiaan tässä liikkeessä on siis kaksi linjaa, eli tämä niin sanottu päälinja, joka on se kehon keskilinja, menee siitä kehon ylitse tai läpi tai kehon päältä, ihan kuinka se nyt sitten itse kukin hahmottaa. Ja sitten meillä on se sivulinja, joka menee yhtä paljon sen keskilinjan sisäpuolelle ja ulkopuolelle. Yhtä paljon molempiin suuntiin. Eli ne on ne linjaukset, mihin me keskitytään tässä harjoituksessa. Muutama välihengitys täällä ihan rauhassa.
ja sitten kun sä oot valmis, niin toinen puoli. Ja jälleen kerran sieltä jalat omilta raiteiltaan, fötterna på egna spår. Och sen lyfter du då bara ena benet upp, det benet som du nu tänker jobba med. Sen andas du in, ritar första halvan och andas ut andra. Och igen samma sak här då, lika stora halvor på båda sidor. Täällä saattaa huomata, jos oikein keskittyy tähän asiaan tarkkailemaan sitä huolella, niin saattaa huomata sen, että no ensinnäkin yleensä tässäkin tämä, vaikka se on niin pieni tämä liikerata, mitä me tässä tehdään, niin saattaa huomata, että hetken päästä, kun sitä on vaikka muutaman minuutin tehnyt, niin se liikerata onkin, niin kuin, se on jo suurempi. Että se on alkuun tuntuu tosi kapealta ja sitten se siitä lähtee pehmenemään. Mutta tässä on myöskin puolikohtaisia eroja aika selvästi. Niin lähdetään aina siitä, että tehdään se puoli, mitä me tehdään, ja niillä ehdoilla, eli ei lähdetä sillä pakottamaan niitä samaan muottiin. Sitten yksi asia, mikä on myös tosi tärkeä tässä, huomaan itse ainakin, että teen sitä ja aika usein näkee tuolla, kun sitä teettää tätä harjoitusta, niin se tukijalka, niin siellä ei, niin sille tukialalle ei hirveästi laiteta painoa. Et se on ihan siellä vaan lattiassa lepäilee. Jos tuntuu, että se on jos jalka menee sinne liian keskelle, se voi ottaa, jos tuntuu siltä, että sitä jalkaa ei saa pidettyä esimerkiksi paikallaan kunnolla, että se heiluu siinä mukana, niin silloin se voit ottaa ihan vaikka sentin tai pari sinne niin kuin ulospäin sille jalalle. Ja sitten se, että et niin kuin lähde nostamaan itseäsi sieltä ylös, koska se on itse asiassa aika luonteva, niin kuin luonnollinen reaktio sekin, että koska sitten se työstettävä jalka nousee vähän ylemmäs, kun me pikkusen pökätään vauhtia täällä tukialalla. Så då får vi ju det där benet högre upp och det känns att okej, wow, nu gör jag någonting rätt. Och nu är det här effektivt när jag får benet så där högt upp. Men det är inte det som vi är intresserade av, utan du behöver en hel del, ganska mycket liksom styrka redan till det här att du håller benet upp så här. Så du kan ta det som en sån här lite extra gåva, liten tillägg. Mm-hmm. Ja täällä saattaa huomata, että puolikohtaiset erot myöskin siinä, että miltä se tuntuu. Tämä on semmoinen harjoitus, missä hyvin selkeästi huomaa sen, että jos aikaisemmin päivällä on ollut, jos tätä on niinku yhtään aikaisemmin tottunut tekemään, että on tehnyt joskus aikaisemminkin muutaman kerran, niin huomaa sen, että jos taustalla on jotakin niin kuin kuormitusta jo sieltä päivän tai päivän tekemisistä tai siitä, että on tehty jotain harjoituksia. Tämä on yleensä semmoinen harjoitus, millä aloitetaan tunti. Det här är någonting som jag ofta åtminstone börjar med. Så det där att om man har gjort som vi gjorde den här krigare-trian, som var ganska tung för höfterna och för benen. Så det känns helt annorlunda att göra det här än vad det brukar, för mig i alla fall. Så det är nog som allt sådant är bra att man är medveten om helt enkelt. Att man lite vet vad vissa saker beror på. Om man märker att det finns mycket variation i kroppen, vi alla har variation i kroppen, det är inte någon dålig sak det. Men det där att det varierar väldigt mycket att vad kroppen klarar av och vad den tycker om och vad den behöver. Så att man kan lite som fundera på det där. Att kanske det var någonting tidigare på dagen som gjorde att nu det här inte funkar inte som så idealt som det skulle kunna eller som det någon gång har gjort kanske. Och det behöver inte heller utan vi bekantar oss i olika rörelser, i olika tillstånd, i olika situationer med annorlunda belastning på botten. Hyvä. Yes. Sitten voi pikkuhiljaa tehdä päätökseen tämän harjoituksen. Niin kauan kun susta tuntuu, että on tarpeen. Ja sitten jäädään sinne hengittelemään.
Sen skulle jag nog vilja gärna testa det där första övningen, den här gripare trian, ännu en gång. Vi gör det bara kort. Kan det ihan nopeasti, niin kuin, tai sillä vaivihkaa, ei tarvitse tehdä nopeasti, vaan sellainen niin kuin suitsa, miten se sanotaan, jag vet inte vad det heter på svenska, men vaivihkaa heter på finska sådär. Nästan lite i smyg så går vi och testar den här gripare trian nu efter vi har gjort de här andra övningar. Du kan bara göra det som du vill och sen det där, sen får du sätta dig ner på stolen igen. Men bara för att se att hur det känns nu. Du får göra det på ett sånt sätt som du vill. Katsotaan, miltä tämä näyttää. Tämä oli nyt se puoli, joka mulle oli se haastavampi ilman muuta. Ei tunnu ollenkaan niin työläältä nyt kuin mitä se tuntui äsken. Hyvä. Sen när du är klar så sätt dig ner. Jäädään sinne hengittelemään hetkeksi aikaa. Ja nyt sitten päätetään tunti tekemällä pari semmoista hyvin voimakkaasti linjauksiin liittyviä harjoituksia. Nämä on myöskin sitten sitä keskittymistä parantavia. De här är sådana övningar där man jobbar med den här, alltså det här tanken och begreppet av kroppens mittlinje är väldigt starkt närvarande eller en stark element i dagens läge i de här neuropsykiatriska rehabiliteringar till exempel. Barn och vuxna som har besvär, problem, egenskaper, vad det nu kallas, autism eller ADHD eller vad det nu finns för olika. Och sen äldre människor också. Alltså det här att åldras, tyvärr är ju lite en så här, inte neuropsykiatrisk, men det är en neurologisk tillstånd som påverkar hjärnan och man märker det ju ganska tydligt. Man ibland som bara vaknar till det att hetkinen, att det här har jag nog klarat av tidigare. Så det här med kroppens mittlinje och att man går över kroppens mittlinje, att man liksom gör saker så här i kors, så det är ganska liksom essentiellt i de här rehabiliteringar i dagens läge. Så bara sådana enkla övningar utan att du behöver kunna någonting. Sätt handen på axeln, käsi tulee sinne olkapäälle ja sitten kosketa toisella kädellä nenää. Näin. Käsi alas, toinen käsi alas ja sitten toinen puoli, andra sidan. Handen på axeln och sen rör du vid näsan här. Eli niin kuin tuossa äsken sanoin, niin tosiaan tämä keskilinjan käsite, keskilinjan elementti on hyvin vahvasti läsnä nykyään tämmöisissä niin kuin neuropsykiatrisissa kuntoutuksissa, kun kuntoutetaan esimerkiksi autismin kirjon ihmisiä tai ADHD-ihmisiä. Ylipäätänsäkin lapsille, joiden aivot on kehitysvaiheessa, niin semmoiset niin kuin nämä keskilinjaa rikkovat harjoitteet, niin nämä tekee tosi hyvää. Samaten kun nämä tekee hyvää ihmisille, joiden alkaa olla vähän semmoiset jo ikääntyvät aivot. Eli se, että niin kuin asiat menee vähän sillä ristiin. Ihan tällaisia hyvin yksinkertaisia. Hyvä. Sitä voi jatkaa hetken, jos haluaa. Anna vähän vaihtoehtoja. Sitten on tämä kotkaharjoitus, joka on joogasta tuttu. Eli tuodaan kädet päällekkäin, kyynärpäät tulee päällekkäin ja sitten kiepo, niin kun, jos saat kämmenet koskettamaan toisiaan, niin hyvä. Jos et saa, niin sitten vaikka kämmen selkiä viet yhteen.
Eli vähän niin kuin meillä on se kehon keskilinja tässä, ja sitten me kietoudutaan sen keskilinjan ympärille. Vähän niin kuin semmoinen joku villiviini tai vastaava kasvi. Sen jälkeen voit nostaa ylös, painat lapoja alas, skulderbladerna ner, armbågarna högre upp. Och sen drar du in magen och rullar ryggen. Andas ut. Och kom tillbaka till mitten, släpp armarna. Och sen tar vi andra vägen toisinpäin. Nyt kädet tulee toisinpäin siihen päällekkäin. Ja nosta ja pyöristä päästä. Me tullaan aina siihen keskelle. Ja tässä kanssa ei ole nyt väliä sille, että kuinka solmulle ne kädet siinä saat, vaan niin kuin se, että meillä on se keskilinja ja sitten niin kuin mennään sen ympärille näin niin kuin joku villiviini tai humala tai mikä vastaava nyt olisikaan. Joku semmoinen kiva kasvi, mistä tykkäät. Hyvä. Tätä voi toki jatkaa, jos haluaa. Tehdä muutaman kerran ja sitten palata takaisin tuohon ensimmäiseen. Sedan en som är väldigt bra. Korsa fingrarna. Vi alla har ju vårt sätt att korsa fingrarna. Me kaikki laitetaan sormet ristiin omalla tavallamme ja lähes poikkeuksetta aina samalla tavalla. Så det är alltid, för mig är det alltid vänstra tummen som hamnar överst. Men nu ska du testa att sätta fingrarna i kors andra vägen. Laitetaankin kädet toisinpäin. Sormet toisinpäin ristiin. Toinen peukalo tulee päälle. Tuntuu tosi oudolta. Tunnustelet sitä. Ja sitten taas vaihdat ihan rauhassa. Eli ihan siis tämmöisillä harjoitteilla tasapainotetaan sitä aivojen vasemman ja oikean puolen aivolohkon välistä toimintaa. Meillä on yleensä toinen on vähän aktiivisempi ja toinen sitten se, joka toimii hieman pienemmillä tehoilla. Sitä nyt ei keneltäkään sillä lailla hyvin harvoin mitataan, mutta se on yleensä aika tyypillistä, että se vähän niin kuin määrittyy sen perusteella, että mitkä on kiinnostukset ja mitkä on luontaiset taipumukset ja lahjakkuudet ja niin poispäin. Mutta tätä tasapainottamista, tätä, että aktivoidaan molempia puolia tietoisesti, ihan esimerkiksi tällä, että viedään vaan käsiä ristiin, sormia ristiin tällainen eri tavalla, kuin mihin ollaan totuttu. Mm-hmm. Så jag tänkte att vi ska kunna ta ännu en. Det här är kanske lite sådär, börjar bli lite sådär klichéaktigt. Det har ganska mycket med det här vagusnerven att göra. Tähän niin kuin vagushermon, parasympaattisen hermoston tasapainottamiseen liittyvän tämä perhoshalaus. Eli laitat peukalot vastakkain, tumman på varandra. Sen sätter du händerna på bröstet och sen bara gör så här lite med fingrarna. Semmoiset pienet, kevyet napsutukset siihen rintakehää vasten. Tässäkin voi kokeilla laittaa toisinpäin. Tämä on semmoinen, tämä perhoshalaus, semmoinen, mitä niin kuin tosiaan, jos on kovin stressaantunut tai tuntuu, että hermosto on kovin kierroksilla, niin tämä on semmoinen, mitä nykyään aika paljon niin kuin demonstroidaan eri yhteyksissä. Että tätä voi käyttää. Siinä on monta sellaista aspektia. Siinä on ensinnäkin se kehon keskilinjansa, semmoinen niin kuin poikittainen tämmöinen
niin kuin kokemuselementti, tämmöinen, mitä niin kuin keho joutuu työstämään, aivot joutuu työstämään. Siinä on se fyysinen kosketus, semmoinen konkreettinen kosketus omaan itseensä, omaan kehoon. Ja sitten se toistuvuus. Så det här, det är 3 sådana elementer som ofta kommer fram till sådana övningar där man ska lugna ner nervsystemet. Och kanske inte att slappna av är lite fel begrepp eller fel ord här, men sådär att man försöker landa och förankra sig. Ja jos tosiaan esimerkiksi on vaikkapa ihminen, joka on kokenut tämmöiset niin kuin rentouden ajatukset siitä, että viimeksi oli puhetta siitä, että jos on varsinkin ihminen, joka on kovin sillain niin kuin lentoon lähdössä koko ajan, ja on niin kuin monta asiaa, vähän liiankin monta asiaa päällekkäin yhtä aikaa, niin silloin se rentoutumisen ajatus tai se niin kuin mieleyhtymä siitä, että pitää rentoutua, se tuntuu tosi vieraalta. Ja sitä aika usein kuuleekin, että en osaa rentoutua, että en mä pysty. Det hör man ganska ofta. Jag kan inte slappna av, jag vet inte hur. Och om den där tanken av att slappna av är en sån som lite blockerar redan, liksom, som kommer som ett hinder på vägen dit, så kanske du kan tänka, alltså det här konkret med mittlinjen, att du fokuserar dig att hitta det här kroppens mittlinje och slappna av kring mittlinjen. Lugna ner situationen där. Eller att du har mittlinjen så här liksom vertikalt och sen kan du tänka horisontalt att det blir som jämnt på båda sidorna och de ska försöka som en så här vähän niin kuin sellainen kuppivaaka, joka hakeutuu sitten tasapainoon, niin se voi auttaa siinä niin kuin ankkuroitumisen ja laskeutumisen, tasaantumisen ajatuksessa. Eller överhuvudtaget att man väljer andra ord. Man tänker inte på att man ska slappna av utan förankra sig i verkligheten, förankra sig i stunden. Landa, låt rötterna växa. Hur som helst, alla har någonting med linjer att göra. Ja katse saa taas hakeutua ihan luontevasti sinne, minne se hakeutuu. Ehkä pitkälle tulevaisuuteen. Ja hieman alavistoon. Nu kom det fram bara en mening här faktiskt. Det är det enda mening som står på den här sidan. Där det står att luo yhteys. Skapa en kontakt eller samband kanske mera. Och det är ju väldigt mycket det vad det här handlar om nu. Hela det här temat genom sommaren och det vad vi har gjort idag också. No niin, sitten aletaan olla valmiita tästä päivän harjoituksesta tai harjoituksessa, miten se nyt sanotaan, miten sen ilmaisee. Vi var klart för idag med den här övningen. Och en sak som jag kanske skulle önska lite att ni får sen fundera sådär efteråt, att, eller inte behöver ni aktivt fundera på det, men att om ni märker någonting så det är bra att man som lägger märke till den här iakttagelsen. Sellainen asia, mitä voisi ehkä näiden erilaisten teemojen ja periaatteiden
jälkeen, kun näitä on käsitelty, niin minkälaisia niin kuin ajatuksia, minkälaisia fiiliksiä tai tuntemuksia se herättää sinussa, kun ollaan käsitelty jotakin tiettyä teemaa. Että nyt itse ainakin jotenkin huomasin, että tämän linjaustunnin jälkeen ja ylipäätänsäkin aina kun ollaan linjauksen kanssa tehty töitä, niin se ei ole välttämättä niin kuin mun lempipuuhaa noin yleisesti ottaen. Det är inte det roligaste man kan göra. Man kan hitta på mycket roligare saker att göra här än att jobba med linjer. Men jag märker efteråt att jag känner mig väldigt sådär på något sätt närvarande i stunden och lugn. Eli voit itse huomioida, mitä erilaisia asioita nämä eri jutut sinussa herättää. Ja sitä kautta löytää sitten niitä elementtejä ja tapoja työskennellä erilaisten asioiden kanssa. Ja jos huomaat, että joku tietty asia, esimerkiksi niin kuin itse huomasin, että tämä linjauksen ajatus herättää minussa semmoista rauhallisuutta ja vakautta ja tasapainoisuutta, niin että jos tarvitsee sellaista, niin ehkä se puhdas meditaatio ei olekaan aina paras vaihtoehto. Voi olla tärkeää, että ihan konkreettisesti tarttuu niin kuin siihen tasapainon ajatukseen. Men jag tackar för idag. Minä kiitän tästä päivästä ja me nähdään ensi viikon torstaina. Meillä on seuraava teema. En muista ulkoa mikä se oli, mutta siellä se lukee. Ja tehdään sitten sen seuraavan teeman kanssa töitä. Siihen asti kiitoksia ja näkemiin ja kuulemiin.